Tässä videossa mä yritän läpäistä koko Demon Slayer modin alusta loppuun asti. Tää tarkoittaa sitä, että mun tulisi kerätä mahdollisimman hyvät gearit, tappaa mahdollisimman monta bossia sekä myös totta kai final bossi. Meinaan Musa. Mut ennen kuin mennään tämän videon pariin, niin muista jättää videolle tykkäys ja muista tykätä kanava, koska se auttaa mua tosi paljon. Sovitaan, että jos tää video saa vaikka 10 tykkäystä, niin mä raahan jonkun mun kaverin pelata tätä modia mun kanssa. Muuta eikä mulla muuta, mennään suoraan videoon. Mä aloitin mun seikkailu aika normaalisti. Mä hakkasin puuta sekä tein mulla normituulit. Tälläkin meillä ei hakkaamaan stoneet, mä olin saanut peruskivituulit. Ja satumme, että se löytää rautaakin, mikä oli hyvä asia, koska mä tulisin tarvittamaan rauta meidän demoneita vastaan. Ainakin nää aluksi. Tän jälkeen mä oikeastaan vennäsin vaan, että yö tulee, että mä pääsisin metkimään demoneita, ja kun mä vähän ruokakin yritin sen samalle etsimään. Sitten mä oikeastaan törmäsin tämmöseen kivaa NPC. Hei, anteeksi herra, osaatko kertoa missä on demoni? Ai tuolla vai? No kiitos, mä näen kyllä tuollakin yhden, mutta se on liian vahva mulle. Mutta ihan häppästä. Moro! Okei, meidän taku on tää. Tule nyt! Ja sieltä naps! Mä sain itselleni Demon Slayerin armorin sekä tämmösen Nitrin Swordin, josta mä sain ihan turporandomilla jonkun random elementin, ja mä satun saamaan itse veden. Se on ihan ok mulle. Tän jälkeen mä oikeastaan lähdin vaan tappaa lisää demoneita, koska mä halusin kasvattaa itselleni tämmöstä ränkkiä. Tää ränkkisysteemi toimii silleen, että mitä enemmän tämä demoneita, sitä nopeammin saan uusia ränkkejä. Ja nämä uudet ränkit antaa mulle lisää helttiä, sekä mä tuun tekemään enemmän damagea vihollisia. Vähän ajan päästä mä päädyin tällaiselle mysteeriselle hautausmaalle, joka selvisi, että tää on mitä luultavimminkin entisten Demon Slayerin hautausmaa. Sieltä mä keräsin vähän ruokaa, jonka jälkeen mä päädyin tämmöiseen mysteeriseen temppeliin. Oikeastaan ainoa hyvä asia, jonka mä tuota löysin, oli tämmönen futoni, jonka avulla voidaan skipata aikaa vaikkapa yöhön. Sitten mä oikeastaan mätkin taas demonilta sen, mikä kerkesin, kunnes mä löysin tämmösen aika hienon talon. Tän talon pihat mä löysin tämmösen cherry blossom puun, ja mä oikeastaan päätin kerätä vähän näitä lehtiä talteen, koska näiden avulla mä voitais myöhemmin tehdä semmonen salainen miekka. Tuolta talosta mä löysin semmosen ystävällisen demonin nimeltä Tamayo. Se ei siis käynyt meidän kimppuun, ja sitä koskettamalla me saatiin yksi achievementti tehtyä. Mä myös satuin löytää tuolta talosta Musanin vertaa, ja tän avulla, jos me haluttaa, että me voitais muuttua demoniaksi, mutta mä päätin jättää sen väliin. Mä olen myös rakentanut omaa basea tän Tamayon talon lähelle, ja musta tuntuu, että et jaksa kattoo, kun me kerätään puuta, että mennään vaan suoraan siihen taloon, ja se on tällainen. Jaa, tällaisen mä rakensin tosiaan. Joo, pienen tutorial avulla, mutta niin mä myös itse asiassa sain tossa uuden ränkin, mä oon nykyään Tsukinoto. Mun basen valmistumisen jälkeen mä oikeastaan lähdin taas vaan tappaa demoneita, ja mä satuin löytämään Lower Moon 2:n Rokuron. Tässä modissa on siis tämmösiä lower- ja upper-tason muuneja, ja nää on oikeastaan tämmösiä Musanin apulaisia vähän niinku jos pitäis sanoa. Nää toimii vähän niinku semmosena bosseina tässä modissa. Mä lähdin vähän uhkarohkeasti haastamaan suoraan toiseksi vahvinta lower moonia, ja mä sain aika pahasti turpaan. Nice. Tän jälkeen mä lähdin luuttamaan mun talon vieressä olevaa kylää, ja mä itse löysin materiaaleja siihen, että muuta viimekin rakentaa uusi katana. Ja tää oli hyvä asia, koska mä pystyn nyt viimeinkin rakentamaan sen cherry blossomin katana, jonka puhuin aikaisemmin. Ja oh boy, tää on OP. Tän jälkeen mä huomasin, että yksi Lower Mooneista, entinen Lower Moon 2, oli ilmestynyt mun talon eteen, ja mä päätin ihan läpällä alkaa fighttaa sitä vastaan. Joo, mä sain vähän apua, mutta mä sain sitä kukistettua sen. Täältä mä sainkin sitä tämän oman aseen, joka on tämmönen ihmeen kivääri. Joo, mä en oikeastaan tee tällä yhtään mitään, koska mä en voi käyttää tätä. Ja tosta hetkestä ei mennyt kauan, kunnes Rokuro päätyi tulla takaisin mun luokse, haastaa mut uudelleen. Ja nyt mä otin sen kanssa kunnon fighten. Ja lopputulos oli se, että mä voitin sen, kyllä. Mä voitin lower rank 2:n. Tässä kohtaa mä olin nää yhden rankin päässä Hashira rankista. Mä päätin lähteä vähän kauemmas etsimään demoneita, jotta mä voisin saavuttaa tän Hashira rankin. Ja hetken taistelun jälkeen mä saavutin sen. Mä sain Hashira rankin. Seuraavana päivänä mä elin oikeastaan aika lailla rauhallisesti. Mä tapoin demoneita, sekä myös kävin mainaamassa, koska mä halusin löytää timanttia, että mä saatais diamond pickki, jotta mä voitais kerätä tätä mahdollista materiaalia uusia katanoita varten. Mutta mulla oli myös yksi toinenkin idea mielessä. Mä halusin meinaan tapaa Enmon, lower rank 1:n. Ja ei itse mennyt kauaa, kun se vaan spavannas mun pihalle. Ja tottakai luonnollisesti mä päätin alkaa fighttaa sitä vastaan. Tää ei ollut kovin haastava fightti, mutta snadisti ärsyttävä. Meinaan se laittoi mun jotenkin sokeeksi välillä. Mut anyways, hetken taistelun jälkeen mä päihitin Enmonkin. Enmon fightin jälkeen mä päätin lähteä etsiä sitä timanttia, ja mä kyllä stoin tässä löytämästä jonkun verran. Okei, ei varmaan kiinnosta mun timantin hakkeista, niin siirrytään suoraan vaan siihen mielenkiintoiseen kohtaan. Mä löysin Upper Moon 6:n. Tässä kohtaa mä lähdin taas hyvin uhkarohkeasti haastamaan Dakia, a.k.a. Upper Moon 6:sta. Mä olin tosi kaukana mun kotoa, ja jos mä nyt kuolisin, niin mä en vois vaan enää voittaa sitä lolla. Daki on myös siitä mielenkiintoinen, että se splittaantuu jossain kohtaan kahdeksi, meinaan Dakin veli Kiutara tulee esiin. Ja siinä kohtaan sä oot hyvin kusessa. Mun piti fightaa siis kahta demonia samaan aikaan. Idea on siinä, että mun piti oikeastaan ekana saada Ducky tapettua käytännössä silleen, että sen pää tippuu, jonka jälkeen pitäisi vielä saada Giutara.
Ja Gyutaro, se on todella voimakas. Sen iskut antaa mulle jonkun poison-efektin ja joo, mä en nauttinut tästä fightista. Ja hyvin pitkän ajan jälkeen mä en saanut tapettua näitä, koska mulla loppui oikeastaan aika kesken. Fuu. Mut hyvä juttu oli se, että kun mä lähdin takaisin kotiin, mä löysin tällaisen ison vuoren, josta löytyy tätä materiaalia, jolla voidaan tehdä uusia katanoita. Plus täältä löytyy semmoista harvinaista oriaa, jota pystyt radettamaan yhdelle NPClle, joka antaa sulle aika saakelin hyviä miekkoja. Ihan vaan tylsyydestä johtuen mä päätin haastaa Soundhashiran ihan vaan läpällä, vaikka se onkin tavallaan mun puolella. Mä en sano siitä oikeastaan mitään hirveän kummasta itemiä, pelkästään sen hienon tommosen pääjutun päähineen lol. Ja tässä kohtaa tulee hetki, jota mä oikeastaan odotin tätä modia pelatessa kaikesta eniten. Mä pääsin haastamaan Uppermoon kolmosen Akasan. Ja tää fight oli hyvin intensiivinen. Akasa on meinaan todella voimakas ja mulla mennä se oikeasti käy tosi huonosti tässä useasti. Mä kuolinkin useita kertoja, mutta thank god se spawnasi tähän mun talon viereen, jotenka mun ei tarvitse lähteä hirveän kauas. Tää oli ehdottomasti mun lempifaitti tähän mennessä. Mä tykkään ylipäätänsäkin Akasan taistelutyylistä ja se on vaan etenkin niin upee. Tää fight myös kesti oikeastaan tosi kauan, meinaan Akasa vaan nakkeli mua ympärissä koko ajan ja mä en meinannut saada sitä alas. Mutta kuitenkin tällekin fightille piti saada päätös. Ja mä onnistuin tuhoamaan Akasan. Uppermoon kolmonen oli tuhottu. Myöskin tosta seuraavana yönä, niin Daki ja Gyutaro päätet tulla takaisin mun luokse. Ja käytännössä mä nyt tällä kertaa sain tapettua. Dakin ja Gyutaron jälkeen mulla ei oikeastaan ollut aikana silleen vielä hetkeen tuhota yhtään Uppermoonia. Mutta kuitenkin, sit eräänä yönä, kun mä astelin pihalle, mä näin tän. Tää oli pelottava hetki. Toiseksi vahvin demoni Kokushibo, Uppermoon ykkönen, oli astunut mun maalle. Ja mä en voinut tehdä mitään muuta kuin nyt yrittää tappaa sen, koska tää saattoi olla ainoa hetkeen, kunnes mä löydän sen. Ja oh boy, tää oli ehkä yhtiä hulluimpia fightteja ikinä. Kokushibo käyttää siis myös katanaa vähän samalla mitä mä käytän, ja sillä on oma tämmönen breathing technique. Se käyttää mun breathingiä, ja sen ase, se tekee aika pirusti damagea. Tääkin fightti kesti hyvin kauan. Kokushibolla on myös ihan älyttömästi HP:ta. Ja asiaahan ei parantanut se, että Kokushibolla oli tämmöistä kolme erilaista muotoa. Mua myös hieman alkoi pelottaa se, että loppuuko mulla aika kesken, koska tää jätkä ei vaan meinannut kuolla ollenkaan. Mutta onneksi Tuuri oli mun puolella. Meinaan, mä sain päihitettyä Kokushibonkin. Ja oh boy, tää oli taistelu. Kokushibolta mä oikeastaan sainkin sitten tän sen oman aseen, minkä mä oikeastaan tarvitsinkin, jos mä haluaisin päihittää Musanin vielä jossain kohtaa. Ja tässä kohtaa mä olin oikeastaan valmistautunut aika hyvin Musania varten. Mun taktiikka oli oikeastaan se, että mun piti vaan toivoa, että Musan astuisi mun maalle, koska jos mä lähtisin itse etsimään sitä ja kuolisin, niin se olisi hyvin kusinen tilanne mulle. Mutta kuitenkin mun onneksi Musan päätti tulla hyvin pitkän odotuksen jälkeen mun maalle. Oli aika kohdata itse demonikuningas. Hei, nyt se tuli! Siinä se on! Musa! Ja sit mennä! Okei, se tähti hattu, Ui saakeli, kun tekee damage. Thank god, mulla on tää miekka, koska tää on tuli paras tän hetken, mikä tää vastaa voi olla. Okei, nyt se muutti sen muotoon. Nyt ollaan muuten sit kusessa. Eihän tää ota mitään damagea vastaan. Nyt lähtee. Nyt sä kuolet. Okei. Puolessa välissä ollaan. Ai. Okei, mun taku on vaan se, että mä en yritä hiilaa niitten, koska mulla on kuitenkin spawni tässä vieressä. Sillä on mitään. Hiilaanko mä nyt vai en? Okei, kokeillaan 16 iskua. Tekeekö tää tohon mitään? Mä en oikein tiedä. Joo, kattokaa. Se naama muuttuu. Nyt se on vihane. Nyt se on vihane. Okei. Me tullaan vielä voittaa tää. Musan! Viimeinen isku. Ei. Nyt viimeinen isku. Tää. Siinä se lähti. Ja vielä kerran. Mene, juokse! Lyö! Ei, et nyt kuole! Musan. Heippa. Ja sinne meni. Oh. Musan on tuottu. Sieltä. Peaceful. Se oli siinä. Mä tapoin Musanin. Tää oli ehdottomasti ehkä pisin video, mitä mä oon koskaan kuvannut ja jaksanut tehdä. Joten arvostaisin todella paljon, jos tykkäsit videosta. Ja jaa vaikka sun kavereille, koska mä todellakin nautin tän tekemisestä. Ja mä mietin vähän, että jos mä yrittäisin tätä samaa vielä, mut mä olisin vaan demoni siinä. Mitä mieltä ootte? Mä ainakaan tykkäisin, jos haluatte. Kerrokaa kommenteissa, jos te haluatte vielä. Mut hei, kiitos todella paljon, kun tätä videon onneksi tänne asti. Arvostan todella paljon. Mut hei, pumppu kiittää ja kuittaa. Hei.